katsotaan tänään, minkä takia, jos sulla on kotona valvontakameroita tai muuta, jotka on wifi-pohjaisia, eli käyttävät langatonta nettiä hyödykseen. Eli mikä niissä on yksi yleisimpiä ongelmia? No se tietysti, kun saat sen hälytyksen puhelimeessa, että liikettä havaittu, ja sitten lähdet kännykällä esimerkiksi katsomaan, että mitä siellä on nähty, niin sitten tuleekin appissa tulee puhelimessa ilmoitus, että kamera offline, mutta sä tiedät, että se on ollut online, koska sieltä on tullut hälytys, ja se on lähettänyt sen, mutta se on offline, etkä sä pysty katsoa siitä mitään. Ja tätä tapahtuu silloin tällöin, vähän riippuen sun laitteistosta, mutta mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että se kamera, mikä siellä on, niin siinä on halvin mahdollinen wifi-moduuli, mikä löytyy markkinoilta todennäköisesti. Sekä sulla on todennäköisesti halpoja wifi-reitittimiä, langattomia reitittimiä kotona. Ja tässä tapahtuu tästä liikenteestä, joko ne saa päällekkäisen IP-osoitteen, taikka sitten jotenkin muuten ne menee jumiin se wifi-moduuli. Ja tämä yleisesti lähtee sille, että ottaa virrat pois siltä laitteelta. Mutta sä olet etänä, jossain kauppareissus, lomareissus, mitä vaan. Sä et pysty tekemään sitä, että sä pystyt sammuttaa sen kameran, koska se on offline. Niin, mitä siihen olisi sitten tehtävissä? No, me hankitaan wifi-pistorasia, joka on hallittavissa sitten kännykällä. Ja mitä sä teet tällä? Elikkä sulla on, sanotaan, että on kamera talon eri kulmissa. Ja näissä on sitten virtajohdot. Ja ne virtajohdot kaikki kytketään tuohon wifi-pistorasiaan. Ja sit kun sun tulee tää offline-ilmoitus, niin sä valtat yhteyden sun wifi-pistorasiaan, yleensä appin kautta. Kaikki on nykyään appin kautta. Ja sä kytket sen on ja off. Tai off ja on takas. Tää tekee sen, että se sammuttaa virran näistä kameroista. Ja sit kun sä käynnistät se uudelleen, ne kamerat käynnistyy ja ne on taas jälleen online. Ja tää on tosi yksinkertainen tapa, millä sä pystyt tekemään sen. Nää ei maksa yleensä monta euroa, riippuu vähän tarvitsetko se sisä- vai ulkokäyttöön. Olisiko halvimpia mitä nähnyt? Noin 10-8 eurolla niitä sisäkäyttöön olevia, ulkokäyttöön olevia, 15-20 euroa olevia. Kannattaa kuitenkin hankkia kohtalaisen laadukas vehje, koska silloin sä oot luottavainen näihin sitten, että nää pysyy sitten online. Mut sen verran mitä on itsellä ollut näitä wifi-pistorasioita, näissä harvemmin on yhtä paljon ongelmia kuin sitten taas näissä wifi-kameroissa. Ja ne on sitten vähän luotettavampia ollut sitten. Täällä sä pystyt sitten mahdollistaa sen, että sä pystyt etänä käynnistämään nämä kamerat uudelleen ja saat ne saman linjalle uudelleen. Vaikka ne on offline nämä wifi-kamerat, ne yleensä tallentaa sitten riippuen siitä, että onko sulla paikallinen tallennus siellä. Eli sä tallennet NVR:lle Network Video Recorder. Että jos ne on paikallisesti yhdistettynä tähän näin. Tai sit jos ne on yhdistettynä pilveen. Pilveen sitten, niin jos ne menee offline, niin ne ei pysty tänne tallentamaan, eikä tänne tallentamaan, jos ne on wifin kanssa. Jos sulla on esimerkiksi verkkokaapelilla ne kiinni sitten suoraan, niin se toimii yleensä aika hyvin. Taikka sitten jos ne on verkkokaapelilla modemiin yhdistettynä tai reitittimeen yhdistettynä, niin tää toimii aika hyvin. Mutta jos niissä on myös se paikallinen tallennus, eli SD-kortille tallennusmahdollisuus, niin tää jatkaa sitten tallennusta, vaikka nämä menis
netti poikki näistä. Eli tämä paikallinen tallennus, niin se jatkaa silti sitä tallennusta sinne muistikortille ja sulla on nähtävissä ne videot ja klipit ja tallenteet, mitä siellä on sitten ollut ennen ja jälkeen, kun se on mennyt offline sitten tilaa. Et jos sulla on tämmöinen, että sulla on paikallinen SD-kortille kanssa siellä tai pelkästään, niin tämä Wi-Fi-pistorasia-asennus on hyvä vaihtoehto siihen, että sä tuot semmoisen backupin siihen, että sulla on mahdollisuus saada ne katkaistu virrat on ja off, jos se käy sillä tavalla, että ne lähtee offline-tilaan. Yleensä se on, jos sulla on useampi kamera, niin se on yksittäinen se kamera sieltä, kun lähtee offline-tilaan. Jos ne on kaikki offline-tilaan, niin silloin sä voit olla varma, että ja jos se on esimerkiksi vielä tämä Wi-Fi-pistorasia offline-tilaan, silloin sä oot varma siitä, että sulla on netti sit poikki. Tai sun reitittimessä on jotain ongelmaa. Mutta tämä on semmoinen halpa lisä, mikä tuo vähän varmuutta lisää siihen, niin sekä sitten, jos varsinkin jos sulla on joku semmoinen tapahtuma tai muuten, että sä haluat varmistaa se, että sun kamerat ei tallenna sitä, niin sä voit olla Wi-Fi-pistorasia ja sitten painaa se off virrat niistä, niin ne on pois päältä sitten silloin. Joo, tämä ei tästä sen enempää, tämä on tämmöinen nopea, mihin tarvitaan Wi-Fi. Wi-Fi-pistorasiaa, tämä on semmoinen lisä, mikä kannattaa lisätä tuohon omaan turvajärjestelmään. Ja tämä tuo sitten vähän enemmän mahdollisuuksia siihen. Taikka sitten, jos ei halua tähän näin, että sä luotat tähän Wi-Fiin, niin sä voit tehdä esimerkiksi laittaa sitten, jos sun on reitittimessä muutenkin, että se reititin kokonaan menee aina sököksi, se vaatii uuden käynnistys, niin sitten vaikka 4G-pistorasia, joka on kännykkäverkon yli ohjattavissa. Ei muuta kuin eteenpäin, näillä mennään.